täältä kun menee tänne pidemmälle, niin täällä on oikeasti siis matkailuautojen paikat. Aivan huikea. Ja tuossa on todella hieno ranta. Tänne nyt seuraavaksi. Edellisellä videolla jatkettiin matkaa täältä Mosjoen maailman pisimmältä kiviportaikolta kohti Sandnessjoen satamaa ja päästiin tälle upealle sillalle, joka on jo lähellä Donnansaarelle vievää satamaa. Iso osa näistä Norjan saarille vievistä lautoista on nykyisin täysin ilmaisia. Laitan tuonne kommenttiin linkin, josta voi käydä lukemassa lisää ja vaikkapa tutkailemassa reittejä ja lautta-aikatauluja. Sitten päästään laivaan. Tää on ihan hyvän kokoinen potski. Tämä matka kestää vaan noin puoli tuntia. Ihan kohta ollaan jo perillä, niin mennään takaisin autolla. Ihan kiva risteily. Tässä ollaan perillä Donnalla ja jatketaan matkaa saaren toiselle puolelle Breivikan rannalle, missä on matkailuautoille merkitty alue. Tie on tuttuun tapaan kapea, mutta hyvin on väistämispaikkoja. Loppupätkä on kivikkotietä, mutta ihan ok kunnossa ja hyvin siis pääsi perille. Nyt tullaan tänne rantapaikkaan. Tuossa oli yksi parkkistossa heti alkuun, mutta täältä kun menee tänne pidemmälle, niin täällä on oikeasti siis matkailuautojen paikat. Aivan huikea. Ja tuossa on todella hieno ranta. Käytiin jo tuossa vähän kattelee, niin tänne nyt seuraavaksi. Eli täällä perällä on tosiaan matkailuautoille paikat, kyltillä merkitty ja myös tuossa rannan puolella oli jokunen parkissa. Tällä hetkellä tämä on ilmainen, mutta ei ole mitään palveluita, joten kannattaa tietysti huomioida, jos tänne tulee. Tuolla toisessa päässä rantaa, sieltä mistä ajettiin tänne, oli telttailijoita ja siellä oli myös yleiset WC:t. Ja tämä ranta, tämähän oli aivan ihana. Tästäkin menisi patikointireittiä, mutta tänään me ei lähdetä kyllä minnekään. Nyt mennään tällaiselle vähän helpommalle kävelylle. Oikein hyvä oli tossa viettää yö. Todella hiljasta. Vähän alkoi tuulee tossa nytten yöllä ja aamulla. Pitäisi myöhemmin tossa illalla laantua tän tuule. Mutta ihan lämmin tässä onneksi on kävellä. Tuossa näkyy toi Donnamannen. Se menee se patikointireitti niinku tuolta kautta
Taas useammasta eri kohtaa täältä saarelta menee sinne lähtöpisteeseen. Tääkin vie sinne. Nättiä. Tästä jatkuisi reitti tonne Donnamannenille. Tähän kohtaan oli 1,7 kilsaa tuolta autolta. Tässä on jotkut tämmöiset rauniot. Yksi vastaan tuli ja tullut täällä. Tässä on jo tämmönen postilaatikko. Siihen voisi laittaa siis nimeä. Heti kun aurinko paistaa, niin alkaa niin mukavasti lämmittää. Me lähdetään nyt kävelemään takaisin sinne autolle. Tässä on kova kyttäys käynnissä, kun tuolla kauempana joku on menossa uimaan. Tätä paikkaa kyllä suosittelen, jos tykkää tällaisista luontokohteista ja hienoista rannoista ja minne pääsee ihan mukavasti tulee autolla kuitenkin perille. Nyt aamusta jatketaan matkaa. Lähdetään hyvissä ajoin, että varmasti ehditään lauttaa sille sopivasti, että myös sinne Vekansaarelle tulee hyvä lauttayhteys. Täällä alkoi sataa yöllä vettä ja aika navakkaa tuulta aina välillä. Mut siis ihan loistava paikka tämä ja tuo ranta on hieno. Tää reitti tonne satamaan on kyllä hieno täältä. Mennään tämmösten pienten saarien läpi. Tässä tullaan perille tänne satamaan. Toinen vaihtoehto olisi ollut mennä samaa reittiä, mitä tultiinkin tuonne Sandnessioniin, mutta tämä oli kyllä tosi upea reitti ajella. Niin tästä syystä ajettiin tätä reittiä ja tästä jatketaan nyt lautalla tuonne Soviikkiin. Tässä tuleekin sitten tämä meidän lautta. Tällä kertaa lautta on tällainen pienempi, avokantinen, eli voidaan jäädä nyt tänne autoon odottelemaan. Et tosi lyhyt matka kyseessä. Ja sitten ollaankin perillä. Ajellaan tästä vain noin 25 kilometrin matka Tjottan satamaan. Sieltä sitten lautalla kohti Vekansaarta. Nyt ollaan tässä Tjottan satamassa. Aika paljon on tulossa autoja, niin kurvattiin suoraan tähän jonoon. Tuossa vieressä meinaa on huoltopiste, että siitä saatiin vielä vedet kyytiin ja näin. Niin toi toinen lautta lähtee tuosta hetken päästä.